Moi, mä oon Henrik. Mä aloitin Deloittella helmikuussa sisäisen tarkastuksen treeniinä Risk Advisory Business Unitissä ja oon sen jälkeen jatkanut konsulttina. Tervetuloa seuraamaan mun päivää. Aamut alkaa usein niin, että nappaan tästä läheltä tämmösen Alepa-fillarin ja lähden pyöräilemään tonne meidän toimistolle Salmisaareen. Tykkään aika paljon käydä toimistolla. Mulla on kivat työkaverit. Toimistolla on vähän parempaa ruokaa tarjolla yleensä kuin mun jääkaapissa, niin sekin on bonusta. Aika usein on päiväaikaan palavereita ja puheluita, niin ne voi mennä ottaa tämmöiseen puhelinkoppiin, niin saa olla rauhassa. Tänään ei ollut ohjelmassa asiakaspalavereja. Asiakkaista aika monet on kesälomalla, mutta pääsin itsenäisesti työstämään eteenpäin asiakkaalle toimitettavia materiaaleja. Näin kesäisin täällä toimistolla hiukan vähemmän porukkaa. Normaalisti tykkään kyllä siitä, että voi kysyä työkaverilta vähän pienemmällä kynnyksellä, ehkä neuvoa kuin Teamsin välityksellä. Mä lähden nyt kotiin päin, niin ehdin käydä työpäivän jälkeen vielä salilla. Kiitos, kun seurasit mun päivää.